No Siljan parasta mä tässä ajattelin. No nykyään kadut on täynnä kaiken näköisiä sekopäitä. Niin on, ja nyt siellä on vielä murhaajiakin. Koko ajan saa pelätä perheensä puolesta. Asialle on tehtävä jotain, ja jos yhteiskunta ei tee, niin silloin ihmisten on tehtävä itse. Aivan. Vai mitä mieltä sä oot, Aleksi? Murhaaja ulos talosta. Niin, meillä on oikeus puolustaa perheitämme, jos laki ei siihen kykene. On se mukava kuulla, ettei tarvitse olla omia kanssa yksin. Mä oon laatinut tällaisen adressin ja mä toivon, että kaikki taloasukkaat kirjoittaa siihen nimensä. Teija, Taalasmaat ja Laure ja muut. Jukka ulos talosta. Joo, mitä hemmettiä? Joo, eihän se terapia koko päivää kestä. Ja minä hänen tänne haukuttavaksi tulee! Murhaaja. Aivan. No se on sitä perhe-elämää.